Eli minä olen Eero Koivisto, Ruislandian toimitusjohtaja ja monia asioita kokenut ja nähnyt ja nämä magneettituet ja magneettijutut tuli ystäväni Raunon kautta sitten esille yhtenä päivänä ja vähän naurettelin ja en ollut ihan varma, että meneekö, koska magneettirenkaisiin niitähän on tiedät ollut myynnissä, mutta en minä ole koskaan innostunut enkä kokeillut. No, tulinpa käymään sitten Raunon toimistolla tässä ja vanhana aktiiviurheilijana, kilpajuoksijana olin sitten taas ruvennut juoksemaan ja painoa vähän liikaa ja muuten akillesiani kipeä ja pyörähdin Raunolla toimistossa ja lähdin onnellisesti testaamaan magneettivyötä. Ja eihän minä sitä heti muistanut, mutta mä olin sitten sattumoisin Turussa yötä ja puolen yön aikaa minä huomasin, että hei, mulla on akillesiani kipeä ja mullahan oli apu siihen. Mä kierrin sen vyön, joka ei nyt ollut suoraan tarkoitettu tuohon akillesjänteen ympärille, mutta kiersin sen siihen paikalle ja aamulla menin aamupalalle ja totesin, että hetkinen, mun kipu on pois. Täytyy sanoa, että siitä asti minä olen ollut sitten vaikutettu tämän tuotteen kanssa ja käyttänyt ja myös meidän tuotantopäällikkö, joka lenkkeili, niin oli samassa tilanteessa, että ei hän pystynyt juosta ja oli käymässä meidän maastoissa ja mä sanoin, että kokeilepa tuota mun vyötä ja aamulla hän oli sitten tehnyt elämänsä juoksuja ja nautti Hollolan maastoista. Täytyy sanoa, että minä uskon siihen. Moni ei ole uskonut, mutta kokeilun jälkeen on tullut toisia tuloksia.